ystävät, olen iloinen, että meillä on mahdollisuus kunniapäivänä juhlimaan Johan Ludvig Runebergin syntymäpäivä. 5. päivä helmikuuta. Siis tänään on 210-vuotisjuhla. 210 vuotta, koska Johan Ludvig Runeberg on syntynyt just se 5. päivänä Pietarsaaressa, ruotsiksi Jakobstad kaupunki. Ja 210 vuotta sitten. Ja hän on Suomen suurin ja ensimmäinen runoilija, eli runouden perustaja. Runebergin ansiosta Suomen kirjallisuus tuli koko maailman kirjallisuuden joukkoon. Eli se on erittäin tärkeää. Aivan lyhyesti kerron Runebergin elämäkertaa, koska venäläiset ehkä tietävät huonosti. Te tiedätte kaiken Runebergistä enemmän kuin minä. Minä kerron lyhyesti ja sitten lausun vähän runoja, suomalaisten runoja, koska Suomen runous on alkanut Runebergistä ja sitten kehittynyt niin ihanasti. No niin, elämäkerta, biografia. Johan Ludvig Runeberg isä oli merikapteeni, mutta sitten sairastunut ja Johani asui Turussa esimerkiksi erittäin huonossa oloissa. Joskus hänellä ei ollut muutama peruna syömään päivässä. Myöhemmin hän tuli sitten aivan kuuluiseksi. Ja sai myöskin kaikkia metallia, palkintoja ja professori arvonimi ja tsaari Nikolai ensimmäinen antoi hänelle joku avustusraha ja sitten muut venäläiset tsaarit myöskin osoittivat hänelle kaikkia kunnioitusta ja tsaari Aleksanteri toinen antoi jopa käsky, että hänen koti Porvoon kaupungissa tulee kotimuseoksi. Se on Runebergin museo Porvoossa. Ymmärrätkö kaikki? Ymmärrän. Hyvä. Venäläiset kyllä siellä voit ihan venäjää puhua. Jos... Kiitos, mutta oikein hyvä, jos he oppivat suomea. Hienoa. Ja hänen nuoruuden ystävät oli erittäin tärkeät, mielenkiintoiset ihmiset, ja joka tekivät niin paljon Suomen kulttuurissa ja koko elämässä, että niitä ei voi unohtaa. Tämä nykyinen sukupolvi tietää Johan Ludvig Runeberg enemmän Helsingin patsaasta, Helsinki Esplanadi. Ja silloin on se muistomerkki, jossa aina nuoriso kävelee ympäri ja makaa nurmikolla. Kiva, että tämä muistomerkin tekijä on Johan Ludvigin poika, kuvainveistäjä Walter Runeberg. Ja tämän Runebergin ystävät nuoruudessa oli paljon mielenkiintoisia ihmisiä. Minä kerron heistä lyhyesti. Mutta nykyiset, jopa suomalaiset, tiedät Runebergista ehkä vähän sen pääasiassa sen takia, että tänä päivänä täytyy syödä Runebergin torttuja. Miten se Runebergin tortti syntynyt? Kerran Runebergin kylään tuli vieraita ja kotona ei ollut ruokaa. Ja Runebergin vaimo etsi, mitä hän voisi tehdä. Hänellä oli vain kuivaa pikkuleipiä kotona ja hän teki sieltä nopeasti smetana ja hilloa varsinkin. Ja näin syntyi Runebergin torttu. Ja kaikki oli tyytyväisiä. Старое печенье, из крошек печенья, больше в доме ничего не было. Ja tämä keksijä siis on Johan Ludvigin vaimo Fredrika Runeberg. Oma sukua Tengström.
Tengström on kuuluisa suku, tästä tuli muun muassa Tenkanen niminen perhe, tunnettu Karjalassa ja koko Suomessa. Arkkipiispa Tengström oli runoilijan isän serkku. Архиепископ Тengström якобы был двоюродным братом отца Runeberga, и там в семье Johan Ludvig bывал и влюбился в Fredriku. Hänen rakkaus oli pitkä ja tämä avioliitto kesti koko elämänsä. Fredrika uhrasi elämänsä miehelle, жизнь посвятила mужу. Mutta kyllä Johan Ludvigilla oli paljon naisia, ketä hän ihaili lisäksi. Muun muassa oli joku kaunotar Maria Prytz. No, oli pari viikkoa heillä kylässä ja Runeberg ihaili. Lyyrisiä runoja syntyi, lyriski stihipisal Maria Prytz, Hanna muun muassa. No, ei mitään muuta. Sitten hänellä myöhempi oli tämmöinen ihanne nainen kuin Emilie Björksten. Ja Runeberg myöskin ihaili, mutta Emilia ja Fredrika oli hyvässä ystävyyssuhteessa ja Fredrika teki näin, että tästä tuli ystävätä Fredrikalle ja Emilia on auttanut myöskin ja kunnioitti Runebergin elämää, joka oli aika onnellinen joskus, kun hän oli aivan huippuvuodessa, mutta myöhempi hänellä tuli aivoverenvuoto metsästyksessä, insult na охоте, kun hän oli nuoremman pojan Fredrikin kanssa metsästyksessä, halvaantunut ja 13 vuotta oli paralysoitu. Siis palavina tela paralysoivana ja Fredrika hoiti hänet ja lapset. No niin, lyhyesti kuka oli tärkeimmät ystävät, kenen kautta tuli paljon tärkeää Suomen kulttuurissa. Zacharias Topelius, joka on teille kaikille tuttu. Venäläisille kerron, että Zacharias Topelius — это мои любимые сказки с детства. Кнут-музыкант, сам Полопарёнок, потом романы исторические. Hän kirjoitti hyvin paljon, muun muassa Karjalassa, Viipuristakin on käynyt ja Laakakassa. Ja hän teki niin paljon Suomen kulttuurissa. Topelius on eri aihe. Отдельная тема. Nuoruuden ystävä Turussa oli Elias Lönnroth, joka on Kalevalan tekijä. Lääkäri, joka matkusti Karjalassa, keräsi runoja ja Kalevala me kyllä juhlimme lähiaikana ja kunnioitamme Elias Lönnrothia. Uno Sygneus on ehkä vähemmän tuttu, minä kerron. No, te tiedätte, kuka hän oli. Hän oli oikeastaan pappi ja hän tuli Viipuriin papin viraksi. Hän sai Viipurin linnavankilan apulaispappi, vikarni священник Выборгской тюрьмы, в церкви Выборгской тюрьмы. Hän oli Viipurissa pari vuotta. Hänellä sitten hänen ystävän oli muistaakseni Aleksanteri Frankenhäuser ja hän lähti matkalle Alaskaan. Alaska eli Uus-Venäjä, siellä Uus-Arkangeli eli Sitka siellä Alaskassa, jossa asuvat aleuutit ja inuiitit lähellä. Siellä hän oli pappina 8 vuotta. Ja Uno Sygneus. Ja myöhempi hän toimi Pietarkaupungissa, Pyhä Marian kirkossa opettajana ja pappina. Ja hän on keksinyt vuonna 1866 koulujärjestelmä, kansakoulujärjestelmä. Eli kaikki koulut Suomessa on Uno Sygneus järjestänyt. Понимаете? Школьную систему. Создал систему народных школ. Ja kaikkein tärkein oli Johan Wilhelm Snellman, Ruotsissa syntynyt filosofi, mutta sellainen ihminen, joka
nimenomaan vaikutti Suomen kanssa. Näin, että Suomen kanssa tulee kaikkien paras. Snellman sanoi, jos me olemme vaatimattomia tässä Suomessa, mutta me olemme kaikkien parasta. Meidän pitäisi olla parasta. Nämä olemme Pultschevsia. Ja tämä juuri toteutti Snellmanin ansiosta. Tämä hyvä ja tärkeä Runebergin ystävät. No lyhyesti mikä runoja hän sepitti. Lyyrisiä runoja, semmoinen klassisismi ja romantismin välisiä. Ja oikein hyviä oli lyhyitä runoja, lyyrisiä, mutta runoelmat, poemi vielä tärkeämpi. Niistä on tunnettu muun muassa Kung Fjalar, eli kuningas Fjalari. Pitkä runoelma, semmoinen Euripidoksen Ödip-kuninkaan muistuttava tarina. Morven maassa jossakin, sillä missä on Ossianin runot, oli semmoinen hyvin romantinen. Käännetty venäjäksi, olen lukenut läpi, mutta olisi hyvä kääntää uudelleen. Se on niin hieno. Vähän muistuttaa Tolkien tämä Sormusten herra. Напоминает Tolkien Властелин колец, поэма Король Фьявар, по-моему. No joo, sitten oli venäläisiä aiheita myös. Tiedättekö, että Runeberg sepitti runo Nadezhda. Ilmeisesti hän on lukenut se Aleksandr Pushkinin Kapteenin tytär, tai ehkä tiesi vähän muistuttaa. Joten semmoinen tämä jambi runo oikein muistuttaa venäläistä runota ja monet suomalaiset oli vihaisia. Miksi hän käyttää venäläisiä aiheita? Venäjä on meidän ikivihollinen, Россия on вечный враг. Mutta Runeberg oli eri mieltä. Ja hänellä oli hyvä ystävä venäläinen professori Jakov Grot, joka myöskin käänsi Runebergin teoksia ja he olivat kirjanvaihdossa. Kuuluisin tuli kuitenkin semmoinen runosarja eli runoelma Vänrikki Stolin tarinat. Näytän tänään. Vänrikki Stolin tarinat suomeksi eli Fänrik Stols säng. Onko se oikein? Tämä, ja, Fänrik Stols säng. Песни Фенрика Столя. Фенрик, по-русски прапорщик примерно, или хорунжий, тот, кто нес флаг. Чин, который был, кстати, в русской армии 8 лет. После смерти Петра, где-то 8 лет были фенрики, или фендрики. Потом это стало смешным словом. Minä kerron, että Venäjän armeijassakin oli fenrikit joskus. Sitten tuli prapорщик, toinen. Aliupseeri, ensimmäinen upseerin titteli. Ja siellä on 35 pitkä runoja. Ja tiedetään, että Runeberg sepitti kaikki ruotsin kielellä. Se on svenska musiikkia. Mutta on Suomen kansallisrunoilija, koska hän julisti, Suomen kansa on ihana. Ja se on totta. Ja, nimenomaan monet suomalaiset taiteilijat tekivät kuvia, kuuluisin niistä on Albert Edelfelt, joka teki paljon tussipiirroksia ja myöskin muita öljymaalauksia ja Elia Lotta Svärd ja Sven Duva. Minä näytän muutama. Joten kyllä olisi hyvä kertoa, venäläisten pitäisi tietää, mikä on Vänrikki Stolin tarina. Mutta ne ei oikein hyvin tunnettu. Ikävä kyllä. Tunnettu on runo, mistä se alkaa. Se alkaa tästä. Vårt land, maamme, naša strana. Tästä runosta tuli Suomen kansallislaulu, eli hymni. Ja musiikki sävelsi Fredrik Paasius, eikö niin? Ja se on kuuluisa. Ja tämä on Edelfeltin tussipiirros just tästä tänne. Vårt land, vårt land.
maamme. Osaatteko laulaa se? Ei ole ääntä. Ei ole ääntä. No joo, se olisi hieno. Meillä se on hyvin käännetty venäjäksi. Se teki Alexander Blok. Ja tämä on se, anteeksi minä venäläisille vähän Ei puhu vain enemmän heille. He yrittävät ymmärtää. Наш край родной, о звук всех громче слов, чей кряж, растущий над землей, чей брег, стоящий над водой, любимей гор и берегов, родной земли отцов. И заканчивается. О край, многоозерный край, где песням нет числа, о буря плод, надежды рай, наш старый край, наш вечный край, и нищета твоя светла, смелей, не хмурь чела. Он расцветет, твой бедный цвет, стряхнув позор оков, и нашей верности обет тебе дарует блеск и свет, и наша песнь домчит свой зов до будущих веков. No, Blok, oikein kauniisti, oikein hyvin. Minä en tiedä, osaanko minä lausua se ruotsiksi, sen takia menemme eteenpäin. No joo, tästä runosta Fänrikin Stolin tarinat alkaa. Sen jälkeen kaikenlaisia pitkiä runoja, erilaisia, ja esimerkiksi tämä kaikenlaisia sotamuistoja ja esimerkiksi kenraali Döbeln, joka hänellä on tämä musta nauha. Kenraali Döbeln ja kuuluisa on esimerkiksi tämä tarina Sven Duvasta. Sven Tuva, suomeksi Duva, ruotsiksi. Hän oli tämmöinen outo poika, kuin Venäjän saduissa on semmoinen Vandurak. Eli hän ei oikein ymmärtänyt, mitä tehdä. Grönberg kertoi, että jos isä käskee tehdä näin, hän tekee aivan eri tavalla. Jos hänelle tulee käsky nostamaan, hän laittaa alas. Его прикажут поднять, он опустит. И наоборот, такой дурачок. Но крепкий и достойный. Sven Duva. Ja sitten tuli tämmöinen juttu, että oli silta. Ja kenraali Sandels käski venäläiset joukot vuonna 1808. He siis menivät hyökkäämään se silta most. Sven Duva ja kaikki lähtivät. Sandels antoi käskyä peruuttamaan. Был дан приказ отступить. Sven Duva ei ymmärtänyt tätä käskyä. Ja hän yksin jäi sillalla rinnasta mastu ja taisteli kaikkien vastaan ja piti se silta. И защищал мост в одиночестве, и защитил его, пока не подошло подкрепление. Ja kyllä hän kaatui siellä sillalla, и pagib. Ja sitten kenraali Sandels suuree tästä, että tämä urhopoika, vaikka hänellä ei ollut paljon ehkä päässä, mutta sydän oli iso. Hän löi tämän kotimaasta. Serce bilo za родной земли. Sven Duva. No Sandels te tiedätte, vaikka ollut Sandels-niminen on tunnettu. Ja Edelfelt teki paljon kuvia ja muun muassa jopa tämä Arabian tämä astiat, lautaset on tehty tämä Albert Edelfeltin kuvalla ja kaikenlaista. Yksi erittäin mielenkiintoinen laulu on tästä Jakov Kulnevista. Jakov Kulnev, Jakov Petrovich Kulnev, joka on syntynyt Pihkovassa, Pskovia rodился. Ja hän oli oikein taitava, oikein rohkea, oikein älykäs ja hyvä sydämellinen ihminen ja sotapäällikkö, начальник, joka johti joukkoja oikein voitoisesti, победно завоевывал Finlandia. Ja myöskin hän johti tämä, kun venäläiset joukot meni jään yli tällä Pohjanmeren, yli sinne Ruotsiin, hyökkäsivät Ruotsin alueita sodan aikana.
руководил также походом по льду через Ботнический залив на Швецию. Или hän oli siis suomalaisille, ruotsalaisille oli vihollinen, то есть враг был финном и шведом. Mutta mielenkiintoista, että Johan Ludvig Runeberg, hän oli nuorena poikana, hän muistaa, tämä Kulnev oli, kun soda päättynyt, когда война кончилась, hän istui sylissä, он сидел на коленях у этого Кульнева, который его качал. Он был hyvä-sydämellinen, добросердечный, ja jopa venäläisistä generaalista jäi hyvä muisti. Ja даже русский генералах осталась хорошая память. Mielenkiintoista, että Suomessa joskus kotona suomalaiset, inogda doma, даже finni, pitivät Jakov Kulnevin muotokuva lähellä, no sama kuin venäläiset pitävät ikoni, eli nurkassa, в красном углу, как иконы. Aika outoa, esimerkiksi vaikea kuvitella, että esimerkiksi venäläiset pitäisivät Napoleonin marsalkan joku kuva kotona. Punanurkassa. Вряд ли у нас наполеоновских генералов кто-нибудь в России держал в красном углу рядом с иконами. А тут suomalaiset kunnioittivat jopa vihollisia, jos he olivat rehellisiä ja hyviä. То есть финны чтили, уважали всегда генералов противника. Пусть даже они представители вражеской армии, но они уважаемые людьми. Они достойно выполняли свой voinski dolg, ei проявляли никакой жестокости. Hän ei ollut väkivalta, ei ollut julma, hän oli hyväsydämellinen, hän teki oma sotatoiminta, mitä hänen piti tehdä rehellisesti. Ja sen takia suomalaiset kunnioittivat sellaisia ihmisiä kuin Jakov Kulnev. Hänellä ei ollut oma perhettä, hän varmasti lapsia, kun nuori Runeberg oli oikein lempeästi, laskava к мальчику отнесся. Своей семьи у него не было. Yksi runoista, tämä Henrikin Ståhlin runoista, on se Lotta Svärd. Lotta oli siis, mikä se on suomeksi? Markkitantka. Eli mikä se suomeksi kutsutaan, kun nainen, joka auttaa sotilaita. No Lotta, se tuli justi tämän laulun jälkeen. Их называют Lotta. Но это после песни Runeberga, после этой стихотворения. Yleensä voi sanoa, että nakkitantka, nainen, joka on sotakentällä, tuo ruokaa, auttaa potilaita ja muuta. Ja tämä on Lotta Svärd, ja se tuli nimenomaan Lotta, eli Lotta nyt tuli oikeastaan se on Charlotte, eli tytön nimi. Mutta se tuli nyt kun ammatti tai oikeastaan kunnia titteli, Lotta. Ja Lotta Svärd on se järjestö, joka sai oikein mielenkiintoista mainetta. Ja tässä lähellä on Hertogan hotelli ja silloin Lottan tämä manekeenikuva. Ja sellaista Runeberg, Johan Ludvig Runeberg, se piti harmi, että tämä Nadezhda runoelma, joka on venäjän aiheesta, ei ole käännetty venäjäksi. Kung Fjala käännetty, mutta ei oikein hyvin. Ja muutama runo oikein käännetty erittäin hyvin. Alexander Blok, Valeri Brysov, erinomaiset käännökset. Muut ei oikein. Jo Jakov Grod käänsi jotain venäjäksi ja sekä Vladimir Lebedev, se on runoilija, aika vähän tunnettu Venäjällä 1880-luvulla. Hän käänsi aika hyvin muutama Henrikin Ståhlin tarina. Ja sellaista, mutta Runebergin tuotanto ei ole hyvin tuttu venäläisille. Творчество Runeberga не очень хорошо известно русским. Me haluaisimme korjata se tilanne, me haluaisimme это исправить, no joskus, jos onnistuu. No tämä on se ruotsin kielellä tämä runot. No jo kokeilenko lausumaan ruotsiksi? Korjatkaa, jos minä lausun väärin. Vårt land, vårt
fosterland, ljud högt och dyra ord, lyfts en höjd mot himlens rand, sänks en dal, sköljs en strand, när älskat en vår bygd i nord, en våra fäders jord. Ihana maamme, naša zemlja. Ja tässä Runebergin elämä on mielenkiintoista ja Värnerkin Stolin tarinat on erittäin mielenkiintoista. Se kansa meidän kanssa on. Takoi byl naš narod. Te katsotte sitten kirjoja. Ja tämä on se Runebergin ehkä ainoa kirja, joka on käännetty venäjäksi. Tässä on hyviä kyllä runoja, mutta kysymys, että miten se tehty. Joskus me venäläisille minä lausun enemmän ja me puhumme runoudesta. Mutta haluaisin korostaa, että Runebergistä alkaen Suomen runous sai oikeastaan impulssi, sai alku. Sen jälkeen, sen ennen voi sanoa, että oli kyllä runoja ruotsin kielellä. Koska suomen kieli oli talonpoikaiskieli, maaseudulla metsästäjät ja talonpojat keskustelevat suomiksi. Ruotsiksi kaikki sepittivät runoja, enemmän ruotsalaiset, Arvid Arvidsson, Pippa Franzén ja muut. Tegnér oli ruotsalainen, joka Runeberg käänsi hänet suomeksi, ei Runeberg, vain myöhempi suomennettu. Runeberg oli vain, Tegnérin tuotanto vaikutti Runeberg. Mutta sen Runebergin jälkeen alkoi askeleen Suomen runous. Ensimmäinen ehkä oli Jakob Judén, eli Jaakko Juteini, joka asui Viipurissa ja oli maistraatin virkailija siellä. Jaakko Juteini, первый на финском языке. Sitten Pietari Mansikka ja muut. Aleksanteri Rahkonen ehkä, se piti vähän ja kuoli nuorena viipurilainen poika. Mutta minä haluaisin lausua esimerkiksi, miten se alkanut Suomen varhaisrunous, rannia poesia Finlandia, koska se on mielenkiintoista. Pieni hetki. Minä olen itse kääntänyt se venäjäksi, mutta teillä on ehkä tuttu se Aleksanteri Rahkosen runo, koska on Jean Sibelius sävelsi romanssi, tämä laulu. En osaa laulaa kyllä sen, mutta voisin lausua se suomeksi. Leivo. Miks Leivo lennet Suomehen, sä varhain kevähällä, et viihdu linturiemuinen, sä alla lämpimällä. Miks äänes koreasti soi vain Suomen taivaan alla, ja vaikka puut ne vihannoi, sä lennät korkealla, sen tähden Suomen kiirugdan ja lennän korkealla, kun tahdot nähdä kauneimman rannan taivaan alla, ja senpä vuoksi laulan maa, kun kannel täällä soipi, ei missään niin voi riemuittaa, kuin Suomessa vain voipi. Minä käänsin venäjäksi, sallitteko, jos lausun venäjäksi. Жаворонок, Александр Ирахконен, уроженец Юкспя, Селезнева. Веселый жаворонок мой, мир жарок и огромен, зачем же ранней весной сюда летишь в Суоми, и песни звонкие слышны под финским небом бледным, и хоть деревья зелены, стремишься ввысь победно, ты сам поймешь причину ту, я здесь так долго не был, ты жаждешь видеть красоту мою под краем неба, ты кантали настроил ведь для песни в милом доме, мне радостно летать и петь в моей родной Suomi. Minä aina yritän kääntää näin, että runoja, jotta olisi kaikki riimit, kaikki mitat, se olisi samanlaista. Minä vihaan, kun on esimerkiksi hyviä Runebergin riimit käännetty ihan huonosti. Mutta se on vaikea työ, vaativa. Ehkä joku joskus onnistuu. Sitten Suomen runoudesta voi kertoa paljon ja nyt kirjastossa näemme isoja hyllyjä, kuinka paljon kirjoja
Suomen runoja. Minä tykkään enemmän klassista runoja, ei moderni. Niissä on enemmän kuitenkin riimit. Ja lublю стихи-рифмами. No, sellaista on erilaisia. Esimerkiksi minä tykkään kyllä Eeva-Liisa Mannerin runoista ja olen kääntänyt. Se on vapaamuotoiset. Mutta enemmän klassista muotoja kuin Eino Leino, Vea Koskenniemi, tämä Otto Manninen ja muut, Uno Kailas esimerkiksi, Katri Vala on jo enemmän moderni, tulenkantajat ja muut runoilijat. Minä olen lausunut muutama runoa sellaista runoilijaa kuin Yrjö Jylhä. Onko teille tuttu? No, minä kyllä vaikutan Yrjö Jylhä. Se on mahtava. Liian raskasta kyllä. Joskus jopa kyynelet tulee. Ja hän itse murhasi sitten sodan jälkeen, eikö niin? Sodan muistelmia oli niin vaikuttanut pahasti. Tяжелые voi hän oli niin kuin koko ajan niin kuin sitä vanhaa Suomen yhteiskuntaa vastaan. Hän oli ensimmäinen Suomessa esimerkiksi, mikä erosi kirkosta ja avioeron. Vai niin? Että hänellä oli semmoinen, mikä hän teki, niin hän teki perin pohjin tunteella, että hän väsytti tavallaan itsensä. Ага. Ритва рассказывает, что Yrjö Jylhä был вообще как бы противник всех старинных требований, традиционных требований. Он был первым в Финляндии, кто официально вышел, отказался от церкви, вышел из лютеранской церкви и от брака. В общем, биография Юрия Юлька на русском языке не написана, да и на финском мне надо будет познакомиться. Я перевел его стихи. Ja kun sota syttyi, niin hänen talonsa poltettiin ja hän oli koko niin kuin rakkautensa laittanut siihen kotipaikkaan. Se poltettiin venäläisten sotilaiden, että venäläisillä sotilailla ei olisi niin kuin lämmintä paikkaa, jos ne tulee Suomeen. Selvä. Ja silloin hän alkoi sairastua. Началась его болезнь. Ритва рассказывает, когда в начале войны его дом был сожжен, чтобы русским солдатам, советским солдатам не оставлять эти дома, и сжигали. И вот эта травма потери родного дома была для него непереносима. No minä käänsin tämmöinen runo, joka varmasti koskee tätä. Tuomittu talo. Приговоренный дом. Autiopiha, hyljetty talo, ikkunoista on sammunut valo, ovet on auki, liesi on jäässä, ammuttu koira porras päässä. Oudosti täällä nyt askelet kaikaa, seinällä on kello tauonnut aikaa. Pöydällä kantelee nurkassa rukki, viimeksi sillä on kehrennyt lukki. Kauniisti elivät täällä he kerran, peltojen keskellä, pellossa herran. Helisi kantele, hyrisi rukki, ikkunan alla, pihloja kukki. Autiotalo, tuomittu talo, räystäistä nuole jo liekkien palo, mutta ei lieki tuhota saata rakasta ikuista perintömaata. Se voit venäjäksi lukea sen kanssa, se on erittäin kaunis. Minä käänsin se ja jopa tyynelletty. Joo, se on just sitä, että mitä se sota teki niin kuin Suomelle. Прочитаю по-русски стихи Yrjö Jylhä, «Приговоренный дом». Двор опустелый, дом заброшенный, пепловым мраком очаг припорошенный, двери настежь, постель не постелена, у крыльца собака лежит, застрелена. Эхом шаги отдаются в темени, на стене часы, остановка времени, кантеле разбита, прялка в саже, и на ней паук выплетает пряжу. Жили по-божески здесь, не напрасно мы, жизнью тяжелой, жизнью прекрасной, кантеле пенье, прялки гуденье, и под окном рябины цветенье. Приговоренный дом, осужденный, горько чернеет стрекою спаленный, но не погибнет и изувеченная земля родная, любимая, вечная.
Kyllä hän varmasti kärsi tuskaa, stradal. Se piti runo tulipalosta Viipurissa. Viipurissa sattui tulipalo joskus Kolikoinmäellä. Ja se oli ennen sotaa vielä. Ennen sota alkoi. Еще пожар случился в Выборге, в Южном поселке нынешнем, до наступления войны, но ощущение войны приближающейся у него передано в стихотворении «Горит с востока». Ида сапала, tänne tulvi sauhu, tiet kattaa, järvenselät, metsät, pellot. Sen uhkaa vastaan soivat hätäkellot, sen alle hiipii hiljaisuus ja kauhu. Idästä tuulee sauhuverhomaita, jo kaikki linnut vaienneet sen allon. Se nielee auringon kuin tulipallon, pihoilla pyöri, kiertää kuhilaita. Kun tuhkasade pimentää se päivä, huhuilee huukainkin ja ennen yötä. Työ kaikki on niin toivotonta työtä, tukehtui nauru, sanat kurkuun jäivät. Idässä seestyy, tuuli sauhun kantaa, päin länttä, paljastaen taas idän kulman. Ja kurmeisena kuulain enten julman, kuin käyrä kalpa piirtää metsän rantaa. Minä käänsin se venäjäksi ja sallitte, jos minä lausun. Горит с востока. Горит с востока, все заволокло дымом. Кроет поля, берега озер, лес, дорогу. Колокольный набат угрозу несет тревогу. Кроны деревьев от ужаса встали дымом. Тянет с востока ветром, а дым над нами, над землей, над замолкшими птицами рыщет, шарит. Дым проглатывает солнце, как огненный шарик, на дворах кружится, скручивается снопами. Словно дождем из пепла нас осыпало горе, заухали филины еще задолго до ночи. Безнадежна работа, дом наш слишком непрочен, задохнулся смех, слова застревают в горле. Небо яснеет, резким ветром ослаблен, дым отползает в сторону от востока. И кровавый месяц, вдруг замерцав жестоко, замер над краем леса кривою саблей. Tämä käyrä kalpa muistuttaa se Karjalan vaakunan tämä käyrä saapeli. Ja kyllä minun lempirunoilija on Eino Leino. Ja minä haluaisin lopuksi lausua suomeksi ja venäjäksi Eino Leinon hymni tulelle. Ensin minä kerron teille, mikä meillä on iso tapahtuma ohjelman runko valmis koko vuodeksi. Me haluaisimme juhlia täällä kaikkia venäläisiä, suomalaisia, ruotsalaisia, kansainvälisiä juhlia, koska tämä Kerimaa on ihana paikka. Tässä on rauhallista, erinomaista luontoa, hyviä ihmisiä, kulttuuri-ihmisiä ympäri ja rakkaat ystävät tulee tänne. Kyllä se on meille oikein arvokasta. No, lopuksi minä haluaisin lausua hymni tulelle. Aika pelkä suomeksi. Koska minun venäläiset ystävät jo tietävät, miten minä tykkään tästä runosta. Eino Leino. Ken tulta on, se tulta palvelkoon. Ken maata on, se maahan maatukoon. Mut kuka tahto nousta taivakille, näin kaikuu kannen liekan virsi sille. Mit oomme me, vain tukkaa. Tomua ei aivan, aatos nouse mullasta. On kohtalosi kerran tuhkaks tulla, mut siihen asti on aika palaa sulla. Mi palaa? Aine. Mikä polttaa sen? Jumala. Henki. Tuuli ikuinen. On ihmisonni olla kivihiiltä, maan uumenissa unta pitkeä piltä, herätä herkkun työhön, taisteloon, kun luoja kutsu luotta aurinkoon.
toteuta vuosisaateen unelmat, joit uinuneet on isät harmajat. On elon aika, lyhyt kullakin. Siis palaatkaamme lieskoin leimuviin, tulessa kohotkaamme korkealle. Maa maahan jää, mut henki taivaalle. Kiitos teille. Spasiba.